Aamu sarasti Rovaniemellä pikkupakkasessa. Jätti, eli 104-tonninen puutavararekka, oli saapunut edellisenä iltana täyteen kuormattuna Rovaniemen puutavaraterminaaliin. Moottori ei ole yön jälkeen ehtinyt täysin kylmetä, kun se hyrskäytetään aamun varhaisina hetkinä jälleen käyntiin. 33 metriä pitkän 100-tonnisen kuormassa on 77 tonnia puuta, eli saman verran kuin järeimpien Suomessa käytettävien puurekkojen kokonaispaino on. Jätin ovessa on teksti, iso, mutta hyvä tapainen. Aamuvuorossa oleva kuljettaja ajaa auton lastin purkupaikalle, jossa inarilaiset puut siirretään junavaunuihin odottamaan matkansa Kemin tehtaille. Seuraamme Jätin uutta matkaa kohti pohjoista. Rovaniemen keskustan tietyöt ja poikkeukselliset liikennejärjestelyt eivät muodosta matkan teolle minkäänlaista estettä. Jätti kuljettaa puuta Rovaniemen puutavaraterminaalin Inarista ja Sodankylän pohjoisosista. Metsäpään autot syöttävät puuta reitillä liikkuvalle jätille tähän tarkoitukseen soveltuvilla kuorman vaihtopaikoilla. Reitti ja rekan rakenne on tarkkaan määritelty Liikenteen turvallisuusviraston myöntämässä 5-vuotisessa kokeiluluvassa. Käyttökokeilussa testataan rekan soveltuvuutta pohjoisen haastaviin olosuhteisiin sekä täysin uutta toimintatapaa, joka perustuu hyvin varusteltujen metsäpään autojen ja asfaltilla liikkuvien suuren hyötykuorman yhdistelmien käyttöön. Lokakuinen aamu valkenee vähän ennen Sodankylää. Maassa ei ole juurikaan lunta, mutta mustaa jäätä on havaittavissa tiellä paikoittain. Kuljettaja seuraa säätilaa tarkasti. Sodankylässä kuljettaja pysähtyy huoltoasemalla noin 9 aikaan. Lakisääteisen paussin aikana hän kertoo ensimmäistä ajoharjoitteluista jätillä. Metsähallitus ja Ketosen kuljetus ovat perehdyttäneet kuljettajia reitistöön ja kuljettajat ovat harjoitelleet suljetulla radalla. Ivalon lentokentälle rakennetulla radalla kuljettajat ovat harjoitelleet muun muassa kaksoiskaistan vaihtoa, eli ohitustilannetta liikenteessä sekä kiertoliittymäajoa. Metsähallituksen lisäksi superrekasta tekevät analyysiä Metsäteho, Oulun yliopisto, Aalto-yliopisto, Tampereen teknillinen yliopisto ja Nokian Tires. Rekkaan on asennettu muun muassa useita kameroita, jotka taltioivat kuvaa rekan liikkuessa. Kameroiden avulla tutkitaan esimerkiksi ohitustilanteita ja jonojen muodostumista pitkän rekan taakse. Jätin tuloksia verrataan samalla reitillä puuta kuljettavaan 76-tonniseen verrokkirekkaan, jossa on samanlainen kameravarustus.
Satasta ajava henkilöauto ohittaa 80 ajavan 33-metrisen yhdistelmän keskimäärin noin 6,5 sekunnissa. Aikaa kuluu 1,5 sekuntia kauemmin kuin normaalin rekan ohittamisessa. Puuta vaihtopaikalle tuova auto on varusteltu siten, että se pystyy toimimaan myös huonokuntoisilla sorateillä vaurioittamatta niitä. Metsähallituksella on ainoana kuljetuksen antajana Suomessa käytössään tieystävällisiä, säädettävillä rengaspaineilla olevia rekkoja. Metsäpään auto tuo metsästä valmiiksi lastatun perävaunun ja lastaa omasta kuormatilastaan sekä vaihtopaikan varastopinosta vaihtopaikalla odottavan tyhjän puoliperävaunun. Jätti tuo tyhjät vaunut vaihtopaikalle ja ottaa mukaansa kuormatut vaunut. Metsäpään auto lähtee hakemaan uutta kuormaa metsästä ja jätti suuntaa kohti Rovaniemeä. Jätin käyttäytymistä liikenteessä on tutkittu tietokonesimulaatioiden avulla. Simulaatiolla on selvitetty muun muassa yhdistelmän käyttäytymistä reitin varrella olevissa kiertoliittymissä. Ensimmäiset ajokerrat reitillä ovat vahvistaneet sen, mitä simulaatioiden perusteella oli jo aiemmin todettu. Reitin haastavimmassa mäessä, Magneettimäessä Saariselällä, jätin vauhti hidastuu noin 20 kilometrin tuntivauhtiin, mutta samanlainen hidastuminen tapahtuu myös pienemmillä puutavara-autoilla. Liukkaita olosuhteita varten autossa on erilaisia pitoa parantavia ratkaisuja, kuten hiekoituslaite, akselin nostolaite sekä pyörien alle ketjua heittävä on-spot-laite. Ääriolosuhteissa voidaan lisäksi käyttää kettinkejä. Yhdistelmä ei liikennöi Ilmatieteen laitoksen määrittämän erittäin huonon ajokelin aikana. Paluumatkalla Sodankylässä jätti joutuu suuren massansa takia ylittämään Jeesiojoen keskellä siltaa ajaen. Eteläisen kiertoliittymän kohdalla kuljettaja painaa autossa nappia, jolloin vastaan tulevalle liikenteelle syttyy punaiset liikennevalot. Ohittaessaan sillan pohjoispäässä olevan liikennevalon pylvään, kuljettaja painaa toisen kerran nappia, jolloin myös pohjoisesta päin tulevalle liikenteelle syttyy punaiset valot. Näin jätti voi ylittää sillan yksin ja turvallisesti. Ylityksen jälkeen liikennevalot siirtyvät lepotilaan ja liikenne palaa normaaliksi. Rovaniemen puutavaraterminaalissa auton kuorma puretaan ja jätti lähtee takaisin kohti pohjoista. Tällä hetkellä jätti ajaa 2 edestakaista matkaa vuorokaudessa.